On hyvä varmaan paikka. On. Just sopiva rinne. Joo, sillä olisi rinne. Tervetuloa tänne meidän 50-vuotisjuhlien iltanuotiolle, eli aletaan hiljentyä tällä päivälle ja otetaan tämä virallinen puoli tähän alkuun ja sitten vielä ratkiriemukas ohjelma tähän päälle ennen kuin koko tämä meidän mukava päivä päättyy. Kiitos, kun olette tullut näin sankoin joukoin tänne. On ollut tosi hauska päivä nähdä, että ihmiset on viihtynyt keskenään ja kauheasti ei ole reklamoitu mistään asioista. Sen verran me halutaan hiljentyä ja muistella niitä ihmisiä, ketkä on meikäläisiä, ketkä ei ole täällä mukana. Ja me pistetään sen takia tää palamaan tuohon kannanottaan. Muistuttamaan niistä, jotka ei ole tänään täällä. Saa istua. Otetaan sitten ne. Sitten voittajavartio kisailussa Vasu 31 pistettä. Jos Vasu tänne, Vasu myöskin kaikki tänne eteen. Eihän mä voi ihan saatava puoli. Mikä se oli? Johtaja. Okei. No niin. Meillä on tämmöiset, niin tärkeintä ei ole reilu osanotto, vaan hyvät palkinnot. Tässä on todella hyviä palkintoja. Ja varmaan Siiri vetää meille voittajille ja kaikille osanottajille. Niin joo, otetaan, koska meillä on kuitenkin myös tätä ruotsinkielistä voimaa täällä näin, niin otetaan tämmönen tasapuolisuuden vuoksi tämmönen kaksikielinen huuto. H-I-V-Ä, hyvä, kiva, braa. 1, 2, 3. H-I-V-Ä, hyvä, kiva, braa! Kiitos. Thank you. Kiitos. Saan kommentoida tähän yhteen asiaan, että miten tämä pähkinäpuu oli olevinaan. Ai tuossa on oikein yleinen puu. Niin, mutta... Joo, sitten reklamaatiot. Katso se voi. Mennään ohjelmassa eteenpäin. Muita kilpailuahan menee tähän mennessä vielä on ollut, niin sitten jos on nyt niitä vapaata sanaa ja muuta, jos haluatte tänne tulla kertoa, niin tervetuloa. Ei kukaan, mutta me kiitetään kovasti esimerkiksi pöydästä ja muista. Aha. Eikö ole muita? Meillä on nimittäin yksi. Itse asiassa mulla on kyllä kans. No niin, ole hyvä. Mä ajan tästä. Elikkä erämetsoillahan, vaikka mitenkään varmaan Simometsollakin on ollut sellainen toimintakirves. Sellainen kiertopalkinto, mikä jaetaan aina erityisen ansioituneelle partiolle. Nyt me halutaan sitten omasta puolestamme erämetsät antaa Simonmetsoille oma toimintakirves. Teillä käyttääkseni semmoista ei vielä ole. Ei. Hyvä. Tässä tuleeko johto vastaan? Joo. Hyvä. Wow. Mites tätä jaetaan? Jaetaan. Ei, se tulee sinne luokalle. Eli siis me saadaan ihan Se on ihan toimia se on ihan Tämä toimintakirves on pölliin ruuvattu kiinni ja sitten on huono käyttää. On, mutta mä ajattelin, että tää on ihan tämmönen, että sillä pystyy toimimaan. Käytännön miehi.
toisille. Ne on tässä vuorovuosia. Aktiivisia. Kenen vuoro tehdä puuta tätä? Tämä on ihan huono. Me ollaan nyt edustava delegaatio tässä, Tape ja Pekka mukana. Niin, hyvät partioystävät. Simometsot tosiaan 50 vuotta ja voi varmasti sanoa, että Simometsotoimintaa se on koskettanut meitä kaikkia. Ja toisia enemmän ja toisia vähän vähemmän, mutta varmasti on jättänyt jäljiä tähän meidän elämän taipaleeseen. Ja tässä on joskus filosofoitu, että partiotoiminta se on elämäntapa ja aika varmaan moni teistä on samaa mieltä, että näin se on. Ja ei siitä välttämättä pääse irti, ei mekään päästä. Ja minusta on erittäin upeaa, että niin kuin Joppe tänään kertoi, että tämä meidän Sime kuitenkin jäi jäljelle ja sitten se jatkaa tämmöisenä äijäpartioon. Siihen liittyy monia hyviä asioita ja niin kuin olette kuullut varmasti, niin me kokoonnutaan ehkä noin kerran kuukaudessa ja sitten käydään retkillä ja tehdään kaikkea muutakin enemmän ja vähemmän viisasta, höntsäillään milloin mitäkin. Mutta viime syksynä oltiin laavuretkillä tuolla Loviisan suunnassa ja siellä juhlapuheessa Joppe, siis meillä on yleensä aina näillä retkillä, niin Joppe pitää juhlapuheen. Niin Joppe erittäin hienosti mun mielestä kiteytti tämän Sime-touhun, että tärkeintähän tässä ei ole se toiminta ja se mitä me tehdään ja mitä me höntsetään, vaan tärkeintä on hyvät kaverit. Siitähän tässä itse asiassa on kysymys. Meitä on tässä hyvä kaverijoukko ja se kantaa se homma edelleen. Ja mutta vaikka on kuinka hyviä kavereita, me ollaan niin kuin monitaitoisia ja me hallitaan nämä modernit IT-välineet, niin kuin nähtiin tänään muuraustilaisuudessa, niin Nalle upeasti hyödynsi uuden aikaista tekniikkaa. Meillä on kopiokoneita ja fakseja ja meillä on Facebookia ja kaikkea muuta, mitä me käytetään tähän viestintään, lähetetään tekstiviestejä ja sähköposteja, mutta ei se Osataan jopa käyttää niitä. Niin osataan me käyttääkin, mutta ei se kuulkaas riitä. Et silti tarvitaan joku, joka niinku siellä taustalla vähän potkii ja puutelee sitten näiden kanavien kautta, että hei äijät, hei ukkelit, että mitä te nyt oikein meinaatte, että meillähän oli tämmöinen plääni, että nyt pitäisi jotain tehdä. Nyt on taas tulla ehdotuksia. Niin ja muutenkin sattuneesta syystä niin meillä on sitten lippukunnanjohtajana semmoinen henkilö, joka on nyt tämän alan ottanut omakseen muutenkin ja pystyy sitten näitä meidän toimintoja tukemaan niin kuin välineiden kautta ja osaamisen kautta myöskin erinomaisen hienosti. Niin tässä mielessä me sitten päätettiin, että me halutaan nyt meidän lippukunnanjohtajaa muistaa tässä tilaisuudessa. Se sopii erittäin hyvin. Sitten me mietittiin, että näiden IT-kanavien kautta, että mitä se nyt tehtäisiin ja mikä olisi sopiva juttu. Ja meillä erilaisia symboleja oli. Nallella muun muassa oli hieno ehdotus, mutta me ei kuitenkaan sitä toteutettu. Huvusta pelata vuosikerran. Joo, sitä ei kerrota. Seuraava ridu. Joo, ehkä sitten voidaan vähän paljastaa, joo, ketä on paikalla. Mutta kuitenkin päädyttiin sitten siihen, että kun meillä on upea lippu ja meillä on tuommoinen heraldinen tunnus, niin se saattaisi olla niinku tällainen tämän jujun sisältö. Ja päädyttiin sitten siihen, että me teetetään meidän lippukunnanjohtajalle tällainen viiri. Niin kuin näkyy tässä, tämä Metso seisoo tukevasti tuon vuosiluvun päällä. Ja tuuliviiri, se tavallaan kuvastaa hyvin sitä meidän Simen toimintaa. Mennään vähän sinne päin, minne sattuu tuulemaan, niin se käy erittäin hyvin. Mutta joka tapauksessa niin lippukunnanjohtajaa muistaen ja eteenpäin kannustaa, ja tässä on tietysti semmoinen koukku mukana, että se myöskin jatkaisi tässä tehtävässä ja pitäisi meistä huolta jatkossakin. Niin halutaan nyt Joppea kiittää yhdessä tällaisella viirillä. Tähän liittyy erinäinen määrä semmoisia rautatankoja, millä sen voi johonkin rakennukseen kiinnittää, mutta se
Sinä voit tietysti tehdä tällä mitä haluat tai olla tekemättä kuinka vaan. Kiitos kovasti. Ole hyvä. Kiitoksia. Ja loput sitten myöhemmin. Nallellekin jotain käsiä. Ylkiäinen mukaan, että tuo on pelkkää viiriä, että laajalla tai tämmönen, nyt kun lähdetään retkille tonne seikkailuun, niin Joppe laittaa tämän päälle, niin kertaa ei kukaan kuka. Kuvat siis laittaa päälle. Voi kiitos. Master of ceremony nyt. Joo. Otetaan niin semmonen Jambore-huuto. Ugi, ugi, ugi. Hei, hei. Kaikki varmaan osaa. Onko joku, joka ei osaa? Ei oo. Hyvä. 1, 2, 3. Ugi, ugi, ugi! Hei, hei, hei! Ugi, ugi, ugi! Hei, hei, hei! Ugi, hei! Ugi, hei! Ugi, ugi, ugi! Hei, hei, hei! Joo. Tästähän vaan pidot paranee. Te saatte häädös jo siellä. On joka tapauksessa. Siellä on Parisängyn tolo. Eiköhän tuon paikkaa sitten tuolla aamulla, kun se... Katsotaanko sitä jättää siellä? Vähän laitetaan tänne.